Se on jakki 78. päivää. Hei, nyt on tärkeää asiaa T-paidoista. Eli nyt on saanut tämä T-paita juttu vähän tuulta allensa. Ja tänään laitoin tilauksen tuonne Silkkisiipi Jyväskylä liikkeeseen. Ja sieltä on tulossa erikokoisia T-paitoja. Nyt varmaan menee se vajaa pari viikkoa menee. Elikkä paidan etukuva on tämmönen. Eli tässä on tämä kuva. Ja se on tommonen, vähän tuommoinen niin karikatyyrityyppinen ratkaisu tämä kuva. Ja se tulee tuohon eteen mustaan T-paitaan. Ja sitten katsotaan tämä T-paidan takaosa, joka on tämmönen. Tämmönen on T-paidan takaosa. Ja siihen yläpuolelle tulee sitten teksti. Tack och adieu. Ja sekin on mustaan T-paitaan. Eli tämmöisellä T-paidalla lähdetään liikenteeseen. Mä ajattelin, että mä voisin yhden paidan arpoa 4000 tilaajan arvonnassa voittajalle. Ja sitten loput mä laitan myyntiin. Elikkä mä tilasin 10 T-paitaa. Elikkä 9 tulee niistä myyntiin. Ja jos joku haluaa tilata sen fanipaidaksi, niin minäpä mielelläni sen sinulle postitan. Joten seuraavallani juttu. Laittakaa kommenttikenttään, jos haluatte paidan itsellenne ostaa, hintaan 20€. Katsotaan vähän myöhemmin, miten se tilausprojekti etenee, että otetaanko vaikka Instagramin kautta vaihdetaan osoitetietoja sitten, ja mä laittelen tulemaan sen paidan sitten juuri sinulle paketoituna. Eli tämmöisiä kuulumisia minulla olisi teille esittää, ja toivon todellakin, että käytte tilaamassa jakin T-paidan tai laittakaa tuonne kommenttikenttään, tosin jos haluatte itsellenne tämän T-paidan. Ainoastaan 9 kappaletta on tällä kertaa tarjolla, mutta jos paljon on kysyntää, niin sitten tilataan lisää T-paitoja. Mutta näillä mennään eteenpäin ja ei muuta kuin oikein mahtavaa aurinkoista tiistaipäivää just sulle. Ja käyn katsomassa jakin videoita lisää ja taas viikonloppuna olisi mahdollista, jos on rauhaisen päivän, niin olisi siis 4000 tilaajan 10 000 kilokalorin syöntijuttu. Ja silloin syyvään pizzaa ja munkkia ja karkkia ja pähkinöitä ja jätskiä. Joo, semmoisia juttuja. Hei, mutta me palaillaan asiaan paitajuttujen kanssa, mutta ollaan kuulosilla. Ja toivottavasti kaikki 9 paitaa menisivät tilaukseen. Suuri kiitos teille. Moi.